Hei, tässä videossa esittelen lyhyesti ja toivottavasti selkeästi sen, miten meidän KAI, kielitietoinen tekoälyosaaminen vieraskielisten ammatillisessa koulutuksessa hankkeessa tehdyt promptausohjeet opettajille ja ohjaajille toimivat käytännössä. Hankkeessa on luotu tehtäväpohjia, joiden tarkoitus on tukea oppimista opiskelijoilla sekä luokkahuoneessa että omalla ajalla ja mahdollisesti myös työharjoittelun aikana. Nämä hankkeessa valmistelut valmiit promptimallit on tehty siten, että ne toivottavasti tuottaa parempaa ja tasalaatuisempaa tulosta kuin pelkkä rupattelu AI:n kanssa sillä kohdekielellä tai opittavalla kielellä. Näissä on pedagogisen ajatuksena se, että ne luo vuorovaikutustilanteita ja mahdollisuuksia opiskelijoille tai oppilaille harjoitella kielenkäyttöä yrityksen erehdyksen kautta AI:n tukemana. Ja tosiaan näissä koetaan yhdistää ammattialan sisältöjä kielen oppimiseen. Promptipohjissa, jonka pian avaan yhden esimerkkitapauksen, on 3 osaa. Siellä kerrotaan ensin tehtävän tarkoitus, annetaan lyhyet ohjeet opettajalle siitä, miten sitä promptia käytetään, ja sitten se itse varsinainen prompti, joka annetaan opiskelijalle käytettäväksi. Näissä useimmissa tehtävissä on selkeät parametrit, joita voi opettaja tai ohjaaja muokata haluamikseen. Tuossa oikealla puolella näkyykin esimerkki, että itse promptipohjassa saatetaan kertoa, että taso, ja siellä on vaihtoehtoja, mistä se voi valita. Nämä siis viittaa A1-B2, viittaa tämmöisiin kielen osaamisen tasoihin, joita käytetään luokitusta kansainvälisesti. Teema, sieltä saa valita sen teeman tai sisällön, mistä halutaan sen tehtävän kyselevän tai kehittävän sanalistoja tai muuta, ja kohderakenne, eli minkälaista mahdollista kielioppirakennetta halutaan harjoitella. Ja tuossa sitten nuolen alapuolella näytetään, miten opettaja tai ohjaaja on tehnyt nämä valinnat, eli mihin teema-alueeseen, mitä rakennetta ja millä tasolla halutaan harjoitella. Jos mennään tuohon varsinaiseen tehtäväpohjaan, joka on tuossa taustalla auki, niin tässä on yksi tämmöinen mahdollinen tehtäväpohja, joka toimii sekä ihan kielenopettelussa että ammattisanaston harjoittelun tukena. Eli tämä on niin sanottu teemasanastopankki ja esimerkkilauseet. Ja tässä AI laatii annetusta teemasta sanalistan esimerkkeineen ja tekee sitten minikokeen opiskelijalle. Opiskelija harjoittelee sanojen taivutusta ja käyttöä lauseyhteyksissä. Ja tässä alla on sitten se varsinainen promptiluonnos, joka on varsin pitkä, mutta käyttäjän ei siinä mielessä tarvitse sitä hirveästi katsella ja tarkkailla, paitsi jos haluaa muokata sitä, mutta nämä parametrit tässä ylhäällä on semmoista, mikä tosiaan käyttäjä sitten voi käydä katsomasta, mitä hän haluaa tehtävällä tehdä ja valita esimerkiksi opiskelijan kielitason mukaan. Valitaan tuolta B2, otetaan teemaksi vähän joku tarkempi sähköasennusteema, sanamäärä. Tämä on nyt tässä esimerkkitapauksessa nyt mahdollisimman vähän, eli 4. Kieliselitykset selkokielellä, esimerkkilauseet 1 per sana. Näitä voi siis muuttaa. Kieliselitykset selkokielellä tässä, koska valittiin nyt tämmöinen B2 kielitaso. Ja taivutusmuoto, eli mitä käytetään tai näytetään 1 per sana. Ja täällä on sitten kerrottu vielä tarkemmin noista, mitä ne taivutusmuodot voi olla. Mutta me tehdään tämä 1 per sana ja otetaan sieltä tosiaan imperfekti, eli mennyt muoto kohdevalinnaksi. Ja vihjekieli, tämä on siinä tapauksessa, että tosiaan kielin harjoittelu on vielä sen verran alussa, ja että opiskelija ei välttämättä ymmärrä vihjeitä tai AI:n antamaa ohjeistusta tällä kohdekielellä, eli tässä tapauksessa suomen kielellä, vaan hän tarvii omalla kielellään sen vihjekielen sinne. Ja silloin tähän tietenkin laitetaan se, että mikä sen opiskelijan oma kieli on. Mutta nyt mä en tätä käytä, koska mä en osaa kovin montaa kieltä, jolla voisi vihjeitä antaa, joten jätän se pois tässä kohtaa. Ja sitten siinä on nuo loput säännöt, mihin ei tarvitse koskea. Mutta sitten kun nämä valinnat tähän parametreihin on tehty, niin tämä promptiluonnos tästä otsikon alapuolelta lähtien annetaan AI:lle, eli kopioidaan se täältä tehtävästä, maalataan ja
Ctrl+C, copy, ja sitten me mennään tuonne selaimen puolelle. Näin meillä on ChatGPT:ssä. Nyt mä otin ihan tyhjän ChatGPT-ruudun, ja en käytä mitään, tässä nyt ei se ole mulla vaihtoehtona käyttää mitään vanhempaa keskustelua, vaan laitan suoraan uuden keskustelun aluksi tämän promptin. Ctrl+V on siis paste, eli liimaa tai liitä. Eli nyt mä annoin AIlle tänne tämän promptin ja klikkaan tuolta vain nuolesta, että se lähtee sitä tekemään. Nyt se meni tuonne alas piiloon, enkä mä näe, mitä se tekee. Eli tässä se lähtee tekemään sitä, mitä pyydettiin. 4 sanaa. Johdin, selittää sen. Kytkeä, selittää sen. Sulake, selittää sen ja asentaa. Näin ja näin. Ohjauskieleen, jos mä olisin laittanut niin kuin muun kielen, niin tuossa olisi sitten jo varmasti käytetty muutakin kieltä lisäksi. Mutta täällä on siis nyt siis johdin, kytkeä, sulake, asentaa. Ja kun tämä AIkin huomaa, että valitse 5 sanaa oli tuossa noin valintajutut, niin voidaan tahdella, että valitsen kaikki AIlle ohjeeksi. Nyt tulee sitten vaiheen 2 minikoe, aukko, taivutus. Ja tässä kohtaa sitten se on aukkoteksti, eilen sähköasentaja, piip, uuden lampun kattoon. Ja niin perusmuoto asentaa plus imperfekti minä. Tässäkin siis suomeksi nämä vinkit, eikä kohdekielellä, koska sitä vihjekieltä ei pyritty erikseen, sitä alkukieltä tai vihjekieltä ei pyritty erikseen. Ja tähän opiskelija voi sitten vastata, että jos laitan nyt ihan vain tuossa, ettei osattaisi mitään, niin laitavat asentaa. Niin tässä kohtaa AI antaa sitten vinkin, jonka avulla tätä voi miettiä, että opiskelija voi miettiä, että okei, se oli siis in-path, eli oli asensi. Ja taas siellä toista tehtävä samantyyppinen kysymys. In, eli mennyt muoto. Ja sitten johdin. Otetaan tuolta B. Ja lyhyt virke, jos käytät sanaa asensi. Asentaja, asensi. Tämä meni mulle vaikeaksi. Sähkö, kun en osaa mitä rasian seinään oivaltavasti soveltaen kaikkea aiempaa osaamistaan. No nyt se on sanoja tarpeeksi, lausissa ei ole hirveä järkeä, mutta että. Ja sitten loppukoosteessa AI antaa vielä 3 hyödyllisintä sanaa, sääntöjä, johon törmättiin, ja kotitehtävän, mitä voi vielä sitten jatkaa tätä tehtävää. Ja kysyy vielä sitä, haluatko tehdä uuden sanalistan jostain uudesta teemasta vai toistaanko tätä teemaa lisää. Eli näin tämä käytännössä sitten toimii. Eli tarkoitus olisi, että näitä tehtäviä voi opiskelija käyttää ihan sen oman oppimisensa tukena. Ja siinä siis lyhyesti se, miten nuo tehtäväpohjat toimii. Kiitoksia. Toivottavasti tehtäväpohjien kanssa on hauskaa.